No se on Mikael tässä moi. Silloin aikanaan kun kirjoitin nimeni kansalaisaloitteeseen, ehkä Adressit.com-sivuston kautta, aiheesta samaa sukupuolta olevien oikeus avioliittoon, eli kirjoitin nimelleni kyllä, siis puolsin tätä oikeutta heille, koska pidin oikeutta avioliittoon ihmisoikeutena, ja mielestäni samaa sukupuolta olevia ei saanut jättää tämän oikeuden ulkopuolelle. Olen sittemmin muuttanut kantaani koko avioliittoinstituutioon, kuten myös valtioonkin. Jos niin kutsuttua virallista tietä mennään, eli seurataan lakia, niin kuin mies ja nainen, tai mies ja mies, tai nainen ja nainen, menevät naimisiin keskenään, he eivät ainoastaan nae toisiaan, vaan myös valtion siinä samalla. He ovat sitten siis naimisissa toistensa lisäksi valtion kanssa. Tähän hauskana lisänä eroaminen on vasta erikoista onkin, koska siihen pitää uudestaan hakea lupa valtiolta. Ja jos ei ole tehnyt avioehtosopimusta, niin omaisuuskin menee puoliksi, jos riitaantunut pari ei muuta pysty sopimaan. Niin muuten mitäs minä teen näiden ihmisten suhteen, jotka ovat sitä mieltä, että avioliitto kuuluu vain miehelle ja naiselle? Puskenko omaa ajatustani heillekin tässä asiassa, vaikka he ovat asiasta eri mieltä? Pitäisikö heidän antaa periksi ja hyväksyä avioliitto myös samaa sukupuolta olevien välille? Silloin kun kansalaisaloitteeseen nimeni kirjoitin, en ajatellut ollenkaan tätä toista puolta ihmisistä, jotka ovat sitä mieltä, että avioliitto on vain miehen ja naisen välinen asia. Nyt sitä on helpompi ajatella, kun en enää usko koko valtioonkaan. Olen aikaisemminkin jo pohtinut tätä avioliittoasiaa muun muassa siitä näkökulmasta, että mitäs jos vietettäisinkin vain häät ja jätettäisiin avioliitto väliin, eli periaatteessa oltaisiin silloin epävirallisesti naimisissa, mutta sain vielä lisää uusia ulottuvuuksia asian pohtimiseen, sen jälkeen kun luin Larken-Rosen kirjoittaman kirjan The Most Dangerous Superstition, jonka aihe ei koske avioliittoa, vaan valtiojohtoisuutta, demokratiaa ja anarkismia, mutta sain siitä silti hyviä ideoita tähän aiheeseen joka tapauksessa. Tästä eteenpäin, jos mietin koko avioliittoasiaa tai naimisiin menoa, niin olen sitä mieltä, että molemmat näkökulmat ovat oikeassa. Siis perinteisempi näkemys, että avioliitto on vain miehen ja naisen välillä, ja se uudempi näkemys, että avioliitto on kahden ihmisen välillä, joko samaa sukupuolta tai ei. Isommaksi esteeksi näiden näkemysten yhteiselolle muodostuu valtio ja sen pakkovalta. Valtio yrittää pakottaa yhtä näkemystään koko kansalle. Toinen osa kansasta on sitä mieltä, että naimisiin meno kuuluu vain miehelle ja naiselle, ja toinen osa kansasta on sitä mieltä, että se kuuluu myös samaa sukupuolta oleville. Olen sitä mieltä, että ongelma ratkeaa sillä, että ihmiset menevät naimisiin keskenään niissä yhteyksissä, kuin se vain ikinä suinkin on mahdollista, taikka niiden ihmisten tai yhteisöjen seurassa ja siunauksella, missä vihreä valo hehkuu, tai yksityisissä kirkoissa, joiden tiloissa naittaminen on mahdollista joko papin siunauksella, taikka ilman, jos kirkko antaa tilan vuokrattavaksi. Tämähän olisi hyvä ratkaisu kaikille. Miksi tarvitsette valtion lupaa avioliittoon, taikka avioliitosta eroamiseen? Voittehan te kirjoittaa naimisiin menijöiden nimet omallekin paperille, jos haluatte, ja vaikka hankkia todistajatkin, niin tulee hyvin muodollinen ja virallinen fiilis. Eihän se valtion tai kirkon kanssa paperin kirjoittaminen sen kummempaa ole, mutta ehkä jostain syystä vaan tuntuu virallisemmalta. Ei ole pakko valtion tai kirkonkaan lupaa hankkia naimiseen menoon. On täysin teidän oma asianne, miten menettelette. Ei kukaan Suomessa kihloihinkaan menoon mitään lupaa hanki kirkolta, maistraatilta tai viime kädessä lopulta aina valtiolta. Ja sitten kun on yksityinen kirkko kyseessä, eikä valtion kirkko, niin kirkko voi itse päättää omat sääntönsä, ilman valtion pakkovaltaa. Eli kirkko voi päättää omissa säännöissään, voiko samaa sukupuolta olevia naittaa, vaiko ei. Siis ainakin ilman valtiota yksityisen kirkon pitäisi pystyä minusta tekemään omat linjauksensa, joita sitten niissä tiloissa noudatetaan. Voisi siis olla tilanne, jossa kirkko A naittaa samaa sukupuolta olevia, mutta kirkko B ei tekisi niin. Käytännössä kuitenkin nämä kaksi halukasta naimisiin menijää ovat jo yhdessä. Ehkä jopa onnellisestikin. Ovatpa he mies ja mies tai nainen ja nainen. Niin miksi nähdä kauhea vaiva sen eteen, että joku suostuu heidät naittamaan? He voivat mennä naimisiin vaikka aivan keskenään, eivätkä he tarvitse siihen mitään lupaa tai hyväksyntää keneltäkään, vaan se on heidän asiansa, millä tavoin he haluavat juhlistaa omaa yhteiseloaan.
Miksi tähän rituaaliin tarvitaan joku mystinen olento, jolla on oikeus naittaa nämä kaksi keskenään? Eivätkö nämä kaksi ole jo yhdessä muutenkin? Eihän ihme touhua tämä koko avioliitto ja naimisiin menon rumba, sanon minä. Mutta luultavasti siihen liittyy niin paljon perinnettä ja jotain outoa salaperäisyyttä, ja jollain tavalla se koko avioliittoinstituutiokin on niin järkyttävän romantisoitu, niin voi vähän aiheuttaa oudoksuntaa tällainen puheeni ihmisille. Etenkin niille, jotka pitävät avioliittoa jollain tavalla pyhänä asiana, ja nimenomaan sellaista avioliittoa, johon kuuluu väliin ainakin valtio, mutta ehkä myös kirkko, ja se homma täytyy hoitaa niin sanotulla virallisella tavalla.